Ja tervehdys vaan kaikki kanssa huvianit, ja tänään me puhumme henkilöstä, joka käytti tätä, mutta jolla ei kuitenkaan ollut isoa leukaa ja rusettia, vaan hervoton nenä ja tuimat kulmakarvat. Päivän puheenaihe on Roger Delgado sekä The Master. No. Roger Delgado debytoi meille Masterina, kun Doctor oli karkoitettu maahan. Master oli paitsi mielipuoli, kylmä ja lastenloiva. Se on elegantti herrasmies, joka poltteli sikaria, siemeli viskiä ja silloin Universally. Lisäksi Masterin luonne oli erittäin mielenkiintoinen. Toisaalta hän vihasi Doktoria yli kaiken, mutta toisaalta oli valmis tarjoamaan tälle jopa kumppanuutta universumin hallinnassa. Master oli hieman kajahtanut Time Lord. Rummut jyskyttivät koko ajan hänen päänsä sisällä, kuten me tiedämme. Se, mikä tässä hahmossa on kuitenkin erittäin hienoa, on tarina, joka sen taakse kätkeytyy. Master oli alun perin suunniteltu Doktorin veljeksi. Ja kun Jon Pertween piti regeneroitua, alkuperäinen suunnitelma oli, että The Master uhraa itsensä, antaa oman henkensä. Doctor kyllä vaurioittuu, sen verran vahingoittuu, kärsii, että hän joutuu vaihtamaan uuteen kehoon. Ja näin Masterin tarinan piti tulla päätökseen. Mutta valitettavasti tuo mainio ensimmäinen Master Roger Delgado menehtyi onnettomuudessa, kun hän oli kuvaamassa ulkomailla Lähi-idässä päin. Vai oliko Turkissa? Anyway, sinne mennään. Jon Pertwee mainitsi usein, että syy miksi hän jätti Doctor Who'n oli se, että Roger Delgado menehtyi. Hän ei halunnut, että kukaan tulee ja ottaa roolia haltuunsa. Toisin sanoen Jon Pertwee ei halunnut työskennellä muiden kanssa. Hän oli niin henkilökohtaisesti erittäin hyvä Roger Delgadon ystävä, joten tämä on nyt sangen ymmärrettävää. Alkuperäistä suunnitelmaa ei siis koskaan toteutettu. Master ei antanut henkiään Doktorin puolesta, Jon Pertwee regeneroitui. Kuitenkin, kun me seuraavan kerran näimme Masterin, hän oli mätänevä ruumis. On paljon keskusteltu siitä, miten hän päätyi tähän tilaan, ja yksi teoria onkin, että Roger Delgadon Master ei ollutkaan se ensimmäinen Master, vaan jo 13 regeneraatio, eli 13 ruumis tarkoitti sitä, että oli lähellä. No, kuitenkin me tiedämme myös sen, että Master pysyi hengissä vihaansa Doktoria kohtaan hyödyntäen. Master sai myöhemmin uuden kehon ja hän näyttäytyi läpi klassikin. Sitten Doctor Who jää tauolle. Sitten Doctor Who tulee takaisin ja Russell T. Davies palauttaa The Master. The Master on mielipuoli, hullumpi kuin koskaan aikaisemmin. Rumpujen jyskö on tehnyt miehestä totaalisen sekopään. Lopulta hänen kehonsa on polttamassa itseään loppuun. Ja mitä hän viimein tekee? Rassillonin ollessa valmis tappaa Doktorin, The Master antaa henkensä pelastaakseen häntä. Ympyrä sulkeutuu ja Roger Delgadon hahmon alkuperäinen tarkoitus, alkuperäinen kohtalo saadaan täytettyä. Ja sitten tulee Steven Moffatti Woffatti ja Wibbly Wobbly Stuffy Waffy. Toisin sanoen Missy. Mississä ei ole sinänsä mitään vikaa. Missy on kahjos, sekopää, kylmä, murhaaja. Juu. Eli siis kaikki piirteet, mitä Masterilla on, löytyy myös Missiltä, mutta Missy ei sinänsä ole Master. Minä en halua mieltää Missyä Masteriksi. Katsokaa, tässä on ongelma. Mä henkilökohtaisesti kunnioitan ihan hirveästi alkuperäisiä näyttelijöitä, minkä takia mulle sukupuolen vaihtava regeneraatio on muun muassa hirvittävän hankalaa. Ja kun Jon Pertwee koki Masterin niin, miten se sanoisi, voimakkaaksi hahmoksi, että hän jätti sarjan, jotta joutuisi näyttelemään kenenkään muun Masterin kanssa. Musta tuntuu typerältä, että kun alkuperäinen juoni on saatu päätökseen, Master on uhrannut itsensä pelastaakseen Doktorin. Moffat tuo Masterin takaisin Missinä. No, lisäksi koskaan, ainakaan tähän mennessä, ei ole paljastettu, että Master olisi ollut Doktorin veli, vaikka se alkuperäinen suunnitelma olikin.
veljesrakkautta parhaimmillaan. Sisarussuhde, viharakkaussuhde. Kuitenkin. Roger Delgado oli loistava näyttelijä. Erittäin loistava. Itse asiassa klassikin parhaimmat jaksot ovat mielestäni ne, joissa Roger Delgado on mukana. Kokonaisuutena. Koska oikeastaan en tiedä mitä tapahtuu. Tällainen elegantti gentlemanni tummassa puvussansa, sikari suussa, astuu sisään, hypnotisoi porukkaa, jossain vaiheessa piu piu piu. Siinä pistää muutaman valitettavan sivuhahmon matalaksi. Sen jälkeen käydään eeppinen kaksintaistelu doktorin kanssa ja Master pakenee. No, sama kaava toistuu, mutta toisaalta Master palasi aina jonkun uuden juonen kanssa. Master esitteli meille monia tärkeitä hahmojakin. Itse asiassa hänen takiaan käsikirjoittajat on kaiken takana, mutta jos katsotaan sarjan näkökulmasta, Doctor tapasi aikoinaan Sea Devilit. Eli mitä nämä ovat meripaolaiset suomeksi. No, kuitenkin. Täytyy sanoa, että me olemme paljon velkaa Roger Delgado. Joka tapauksessa mä toivon, että Missy paljastuisi Runiksi, doktorin alkuperäiseksi naisarkkiviholliseksi. No, Masterikin suunniteltiin alun perin itse asiassa naispuoliseksi, mutta käsikirjoittajat päätyivät sitemmin miespuoliseen hahmoon. Kuitenkin, minkälaisia juonenkäänteitä saataisiinkaan aikaiseksi, kun Missy täräyttääkin? Sori, en olekaan Master, onkin Runi, oon täällä takaisin, mutta missä on Master? Siinä onkin sulle kysymys, mulla on sun veli vankina jossain, whoopsi. Ja näin päin pois, no. Saa nähdä, tuskin. Missy tietää nimittäin niin paljon doktorista, että kyseessä on selvästi Master. Ainahan sitä saa haaveilla. Kuten kahvista. Taida lähteä etsimään kupillista. Toivottavasti ennen 2 viikkoa. Elikkä ensi kertaan. Paitsi ei vielä. Jättäkää alle kommentteihin. Kuka on suosikki Masterinne? Mikä on suosikki jaksonne, jossa Master esiintyy? Ja muistakaa tilata, mikäli ette jo ole. Siinä kaikki. Toivottavasti. Paitsi mihin mä sen fetsin pistin. Au revoir!